Elikkä siis moikka vaan kaikille, mä oon Milla ja tänään mä teen mun My Day. Ja mulla on ehkä tänään joku, ei mulla ole tänään ratsastustuntia, tänään on hoitopäivä. Kun jokaisella meidän tallilaisella on 2 hoitsua, niin mä menen varmaan, mä en tiedä kummalla hoitsulla menisin. Mä kysyn joltain. Mä kysyn vaikka Siiriltä, että kummalla menen. Siiri! No? Kummalla mä ratsastan mun ekalla hoitsulla ripalla vai sitten mun tokalla hoitsulla ootas mikä se nimi nyt onkaan? Mikä mun toinen hoitsu nyt niin on? Miksi mä en muista nyt? Eikö se oo toi Raven? Eihän oo, Ravenhän on Jamin on. Ai niin, voi hitsi, mä unohdin. No, mene vaikka ai niin joo. Munhan toinen hoitsu on Lilja. Ai niin joo, sun takahoitsu on Lilja, hups. Mut sä meet Ristolla. Okei, Risto on kyllä niin ihana. Kiitti Siiri. Apua meidän kaapun. Moikka! Moikka! Tällä tallilla on siis maanantain hoitopäivä, että joo, älkää ihmetelkö sitä. Meillä ei ole tosiaan vielä koulua. Sitten kun meillä on koulu, niin me ei ihan hirveästi kukaan juttuja. Eikä meillä kyllä tässä kesälomallakaan olla yhtään mitään. Meillä on aktiivisia yhtään. Paitsi jotain. Me ei ole yhtään aktiivisia näiden pitkien videoiden kanssa. Että sori siitä, meiltä on tullut vaan muutama video. Että hehe. Mut mä lähden hakemaan Ristoa. Lähden kohta. Risto, tulee! No niin. Voitin mennä ilman satulaa. Mutta mä nyt vaan otan tän riimun pois. Miksi toi kaatu? Antaa olla kaatuneena sitten. Noin. No niin, mennään Risto. Vähän ravia. Sori, että on toi kokeiltamatta mustaa, mut jaa. Eiku. Apua, nyt on ihan pyllystä alamäki. Ihan hiljasti. Ihan rauhassa. Mä näen kyllä tuolla toisenkin alamäen jo. Sitten tämmönen kiva suora. Ristoi! Sori, tausta äänet. Mä oon täällä. Niin nyt me päästiin tänne ja sori susta äskeistä. Mä en tiedä näkyykö sitä edes ja sori kun toi äsken pätkä. Risto, sä tiputat mut avaparasta. Kourissa. Ai hitsi. Onko mun puhelinta? Au mun jalka. Ihan. Ai. Mä en pysty kävelemään mun jalalla. Au. Miksi mä lähdin maastoon ilman, että mä kerroin? Ai. Onks mun kamerassa se akku? On tossa akku, mutta miksi mä olin näin tyhmää? Vitsi, mä oon tyhmää. Miksi mä oon näin tyhmää? Miksi mä en ottanut puhelinta mukaan? Hei, tuolla on joku torni. Mä yritän kiipeä sinne. Au, tää mun jalka oikein. Au. Mä yritän hyppiä yhdellä jalalla. Ai. Tai sitten näin. Tai sitten vaan. Eiku, kyllä mä ehkä pystyn just kävelemään. Ai. Se kyllä sattuu niin paljon. Ai. Sieltä mä ehkä voisin nähdä, missä talli on. No niin, mä pääsin tänne, mutta ei täältä kyllä näy tallia. Mikä tää oranssi tässä on? No jaa.
Ei täällä kyllä näy mitään. Ei. Auhit. Ai. Toi sattui niin paljon. Yritän pidättää itkuuni. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, en mä pysty seisomaan. Ai. Mun selkä. Ai, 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 ai. Onneksi oli sen kypärä päässä, niin pää ei ainakaan murtunut. Niin kallo ei ainakaan murtunut. Ai, mä yritän päästä. Ai, ai. Ai. Mä nyt ei jää sen. Tää ei tuu päättymään. Ihan hirveän hyvin. Mä otan. Eiku oikeesti, onks mulla puhelinta? Ei hitsi, mä otin sen kyllä mukaan, mut se on näköjään tippunut. Se Ristokin on mennyt. Ai! Mä jään tänne varmaan ikuisiksi ajoiksi. Ei ne löydä mua, kun tää ei oo tuttua maastoreis-lenkkiä. Mä vaan... Koska mä eksyin Riston kanssa vähän niin kuin ehkä. Koska tää tutulla maastoreitillä ei kyllä tällaisia torneja oo. Niin. Mulla on kyllä täällä tuulaa tosi paljon. Miksi mä en ottanut jotain takkia tyyliin? Miksi mä en pidä pitkähihosta ikinä? Ai, miksi mä unohdan koko... Mä vaan tyyntelyn. Ai, mun kädet. Ai, ai, ai. Mä yritän ryömiä. Ei! Ai, mun nokka. Mikä jättiläismurmeli tässäkin oli? Se oli karvonen. Ai, au! Ai, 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 ai. Ei, ai, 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 ai. Tää maidei on nyt ohi. Heippa. Selviääkö Milla?